Pussilan linnavuori on Varsinais-Suomessa Kaarinan piikkiössä Hepojoella sijaitseva mahdollinen linnavuori. Se on Piikkiön kirkosta 4,5 kilometriä pohjoiskoilliseen yhdystien 12285 varrella. Kalliomäki on 150 kertaa 100 metriä laaja ja sen kallioinen laki kohoaa yli 25 metriä ympäristön peltoja korkeammalle. Kukkulan länsi- ja luoteisrinteet ovat jyrkät ja etenkin pohjoispuolella jyrkänne tekee vuoren hankalaksi lähestyä. Mäen laki sen sijaan on pääasiassa avokalliota ja melko tasainen. Rinteiltä ei löydy puolustusvarustuksen jäänteitä. Tosin vuoden 1979 tarkastuksessa löydettiin koekuopista nokea ja hiiltä.